Hello? Hey, excuse me. There you are. You are here about the job. Janitor's assistant. Huhhuh, onpas kuumat paikat, mutta ei yhtä kuumat paikat kuin hyvällä ystävällämme suomalaisen legendaarisen pelitalon Remedin uuden pelin kontrollin päähahmolla olevalla päähahmolla. Upeat aika-ajat kyllä suomalaisittain. Angry Birds 2 leffa on tulossa ja kohta peliala elää hyvin. Remediltä uusi peli, Control. Aika hurjaa. Ja Remedi on muistanut meitä siis swag-paketilla. Ja me halutaan jakaa nää. Kyllä. Controllerin. Menee nyt ihan sekaisin, että kontrolleri vai kontrollin. Mut kontrollerin upean yhteisön kesken. Pääpalkinto on itse peli. Siihen laitetaan mukaan T-paita, kangaskassi ja kontrol-tarroja. Eikä siinä vielä kaikki. Kakkospalkintona meillä on lippalakki, T-paita ja kontrol-tarroja. Eli jokaiselle jotakin. Kaikille kaikkea. Jippii saatana. Meiltä tulee tästä kaiken kattava arvio tästä ihan pian. Ja sen videon descriptionista voit käydä väijymässä osallistumisohjeet, mutta se tapahtuu YouTuben sisällä, että ei tarvitse alkaa sähköposteja lähettelemään, vaan kirjoitella niitä kommentteja sen videon kommentteihin sitten, kun se tulee. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg.